Mä oon Noora Järvi ja mä teen mediakasvatusta, eli oon mediakasvatuksen suunnittelija. Teen pääsääntöisesti nuorille mediakasvatusta ja sitten nuorten osallisuutta ja nuorten nettiä myös. Ja mä oon Liisa Kilpiäinen ja toimin suunnittelijana. Ja tällä hetkellä työskentelen meidän projektinimisessä hankkeessa, missä kokeillaan verkkovapaaehtoisuutta ja sitten muutoin työskentelen nuorten netin parissa. No nyt kun tässä kaksi-kolme viikkoa on ollut tämmöistä poikkeusaikaa, niin miten nämä työt, mitä te äsken kerroitte, niin miten ne on tässä poikkeusaikana nyt muuttunut? No ainakin omalta osalta aika paljon, että mediakasvatus on jäänyt vähän sinne sivumalle ja työpanosta on siirretty enemmän niin kuin nuorten nettiin, nuorten tekemiin juttuihin, ryhmächatteihin, sisällön tuottamiseen, että on otettu fokusta siihen nuorten nettiin. Ja pikkasen sitä mediakasvatusta siinä sivussa, mutta enemmän nyt tässä hetkessä, että mitä nyt tapahtuu, niin niitä juttuja. Ja meillä on tuossa hankkeessa on ollut tämmöisiä kursseja, mitkä toteutetaan ihan oppilaitoksissa, niin nehän nyt tietenkin on sitten jäänyt toteuttamatta livenä, mutta ollaan nyt pitämässä useampi kurssi etänä sitten erinäköisten kanavien avulla, että saadaan kursseja pidettyä kuitenkin. Mites nuorten netissä, niin miten korona on näkynyt siellä? No kävijämäärät on kasvanut. Tuli aika valtavasti heti siinä vaiheessa, kun ruvettiin siirtyä kotiin, niin rupesi kävijämäärät näkymään siellä, että aktiivista porukkaa. Lasten ja nuorten puhelimessa on totta kai, siellä on valtavasti nuoria ja sitten ihan muuten nuorten netissä. Ja siihen me aika nopeasti reagoitiinkin sillä, että me lisättiin noita ryhmächatteja. Meillä on ollut aiemmin vaan kerran viikossa torstaisin ryhmächatti, niin sitten aloitettiin maraton chatilla ja sitten sen jälkeen olikin joka päivä ryhmächatti, suunnilleen 4 tunnin lähetys. Niitä pidettiin nyt niin kuin heti kärkeen, että on jotain siellä, missä nuoret voi keskustella niin kuin reaaliajassa meidän keskustelupalstan lisäksi. Minkälaista palautetta te olette saaneet nuorilta nyt? Tuntuu, että palautetta aika vähän loppujen lopuksi on tullut, mutta sitten yleensä sen huomaa siinä kohtaa, jos me tehdään joku muutos siihen toimintaan, että nyt esimerkiksi me kokeiltiin näitä ryhmächatteja se viikko, kun kesken viikon päädyttiin näihin poikkeusolosuhteisiin, niin aloitettiin heti silloin ja seuraava viikko pidettiin ryhmächatteja joka päivä. Ja sitten todettiin, että niin moni muu toimija lähti pitämään hyvin samankaltaista toimintaa ja ajateltiin, että okei, kun me tarkkailtiin meidän kävijämääriä chatissa, että ehkä on parempi, että me keskitytään johonkin muuhun, että meillä on muitakin mahdollisuuksia, koska niitä muita paikkoja oli niin paljon, mihin voi nuoria sitten ohjata, mikä on tosi hienoa ja hyvä asia, niin sitten siinä kohtaa alkoi tulla palautetta nuorilta, että eikö niitä chatteja enää olekaan. Että jotenkin sitten kuitenkin ehkä he olisi kaivannut, että nyt me siirryttiin sitten tähän takaisin torstai-aukioloon ja katsotaan nyt, ainakin vähän tälleen ollaan sovittu, että viikko kerrallaan. Mm. Joo, ja palautetta on tullut esimerkiksi teemoista ja niihin me ollaan tartuttukin aika nopeasti, että ensin me puhuttiin etäopiskelusta ja ylipäätään miten se arki sujuu kotona. Ja sitten yksi nuori ehdotti, että voitaisiko puhua ystävyyssuhteista, että miten niitä ylläpidetään etänä. Ja sitten me päätettiin, että se on seuraavan päivän chatin teema, että ollaan tartuttu niihin ideoihin ja teemoihin, mitä heiltä itseltä nousee. Eli miten toi teidän sosiaalisen median viestintä eri ympäristöissä on muuttunut nyt tässä tämän koronan myötä? No meillä on, somessa on sekä meitä aikuisia työntekijöitä että sitten meidän nuorten netin toimittajia, jotka on siis nuoria vapaaehtoisia. Nuorimmat on tuommoisia 13-vuotiaita ja vanhimmat on siellä sitten toisen asteen opiskelijoita. Ja me kaikki päivitetään, me ollaan
aikuiset aina tätitiistaissa äänessä, eli me päivitetään tiistaisin niitä tätien asioita ja semmoisia. Tämä on ollut nuorten toive myös, että tulisi myös niin kuin ne aikuiset naamallaan esille ja näkisi, että ketä siellä niin kuin työskentelee ihan oikeasti siellä nuorten netin parissa. Ja samoin sitten perjantaisin meillä on aina puhelinperjantai, milloin meidän auttavat puhelin- ja nettipalvelut päivittää sitten omia juttuja nuortenetin kanaviin, mutta muuten meillä päivittää sitten meidän nuortenetin toimittajat, eli nämä vapaaehtoiset, ja he tuo kyllä niin kuin sitä, jotenkin sitä oikeaa arkea sieltä, millaista se on, kun koulu on siirtynyt verkkoon, niin eihän me Nooran kanssa tiedetä sitä, millaista se on, kun ei me käydä koulua, että me tehdään hyvin paljon samanlaisia töitä nytkin kuin mitä me tehtiin ennenkin tätä poikkeusoloa. Että se on jotenkin niin kuin ihanaa, että he pystyvät tuomaan sekä someen että esimerkiksi näihin meidän ryhmächatteihin semmoista oikeaa arkea sieltä, että mitä se on, kun opettajat laittaa liikaa tehtäviä tai kun ei ymmärrä ohjeistusta tai ei pääse jonnekin sisään, mihin pitäisi päästä tai mitä tahansa siellä meneekin jotain haasteita tai sitten ihan niitä onnistumisia, kun on joku juttu mennytkin ihan putkeen. Niin. Onko jotain ajatusta, että jääkö tästä jotain niin kuin pysyvää juttuakin sitten, niin kuin, kun arki palautuu normaaliksi näistä teidän uusista toimintatavoista tai tavoista tehdä työtä? No ainakin tästä me huomattiin nyt, että tosiaan meillä on se ryhmächatti vaan kerran viikossa ja nyt tosi nopeasti reagoitiin siihen, että me pystyttiin 3 henkilön voimin kasvattaa sitä aukioloaikaa tosi paljon ja niin kuin tosi nopeasti, että huomattiin, että jos jotain tapahtuu, niin me pystytään nopeasti reagoimaan sillä, että me avataan sitä useammin ja että miten se toimii useamman ihmisen voimin järjestettynä ja niin kuin voidaan ottaa se käyttöön myöhemminkin tällä ihan nopeasti, ettei tarvitse suunnitella niin kuin kuukautta aiemmin, että mitä teemoja on ja muuta, että voidaan vaihtaa ihan lennosta, että huomenna vaihtuu teema tyyppisesti. Ja ollaan myös pyritty siihen, että nyt esimerkiksi Noora mainitsi jossain kohtaa sen, miten kaverisuhteita ylläpidetään verkossa, niin tuotettiin, toki me ei oltu kauhean isossa roolissa siinä, vaan oli taas ne nuoret, jotka tuotti meille niitä ideoita ja keräsi ideoita kavereiltaan ja muilta, että minkälaisia asioita voisi kavereiden kanssa tehdä siellä etäyhteyksien päässä. Ja tehtiin niistä sitten kooste nuorten nettiin ja lähdettiin sitä jakamaan. Ja siinä onneksi tajuttiin, että hei, että tehdään se nyt sen nimisenä, että sen osoite on siis nuortenetti.fi/kavereiden kanssa. Me ensin palloteltiin hirveästi, että mitä etäkaverit vai kaverisuhteet etänä, ruudun takana, kaikki ihan niin kuin todella hämäriä nimiä. Ja sitten tajuttiin, että ei, että tehdäänkin niin, että tämä sivusto pystyy elämään sen jälkeen, kun tämä poikkeustilanne on ohi. Ja me voidaan lisätä sinne vinkkejä, mitä tehdä kavereiden kanssa ihan, kun nähdään kasvotustenkin. Eli ei tarvitse siinä kohtaa lyödä taas isoa työtä niin kuin ikään kuin alas ja todeta, että no nyt me ei tarvita enää näitä etäkaverineuvoja, vaan että sit vaan lisätään ehkä sinne vähän enemmän. Niin tollaisia mä toivon, että jatkossakin yrittää muistaa sen jotenkin, että kaikki mitä me tehdään, niin siitä olisi oikeasti hyöty myös sen jälkeen, kun tämä tilanne on ohi. Ja meillä on muutenkin siis nämä tällaiset, että mitä tehdä, kun on tylsää, niin ne on aika kestosuosikkiaiheita nuorten netissä, että tavallaan me tehdään sitä tosi perustyötä, niin me kerätään vaan valtavasti uusia ideoita, että mitä se voisi olla, ja ne on ehkä enemmän sellaisia ideoita, mitä tekisi yksin kotona tai etäyhteydellä kavereiden kanssa, mutta niitä samoja juttuja, mitä me ollaan kerätty jo aiemmin nuorilta, että ne on jotenkin tosi suosittuja ja niitä kaivataan koko ajan lisää.